Moro! Mun takana on Porsche Panamera, paras luksusportti, minkä sä voit ostaa, ja hinta, se tulee myöhemmin. Edessä sä saat nää kauniit LED-valot, ja tää keula on niin leveä ja sporttinen, että tää voisi sekoittaa helposti 911 ja ei ole muuta hirveän kaukana. Nimittäin tästä 2,9 litrasta V6 Turbo E-Hybrid Monsterista löytyy 455 hevosvoimaa teho, 516 Nm vääntöä. Lisäksi tää on vielä neliveto, joten tää kiihtyy 0-100 4,6 sekunnissa. Mwah. Lisäksi talvirenkaan saat nää kauniit 20-tuumaiset alumiinivanteet Michelin nastoilla, kesärenkaan saat Porschen omat alumiinivanteet, jotka on 21-tuumaiset Continentalin kumeilla, ja sit sä saat vielä nää Porschen omat vihreät upeat jarrusatulat. Sä saat myös tän upean Volcano Grey värin, sivuilla tummennettu ikkunaa, takana nousevan spoilerin, tän hienon yhtenäisen takavalo, joka näyttää tosi tyylikkäältä pimeällä, tosi hyvä kokoisen Contin sporttiautoksi. Ja ehkä paras juttu tässä autossa, nämä sporttiputket 4 tyylikkäällä ulostulolla, ja hei, kuunnelkaa vähän näitä soundeja. Sisällä sä saat nämä upeat sähkötoimiset mustat sporttinahkapenkit monella eri hiertotoiminnalla molemmilla puolilla edessä sekä lämmitetyt penkit edessä ja takana. Apple CarPlayn, navigaattorin tai mustahihnan nahkaisen vaihdekepin, kupin pitelimet, säilytystilaa tässä ja tässä, nahkaisen kojelaudan ja Porschen oma sporttikello. Sä saat myös tän törkeän siistin mustan sporttinahkaratin, rattivaihteilla, tossa saat säädettyä auton korkeustasoa, tosta sen alustaa, ja tätä kääntämällä auton ajoasetuksia eli sähkö, hybrid ja sportille laittaessa sporttipakoputkisto aukeaa eli äänit on sen mukaisia. Sportti plussa ja tota painamalla autosta lähtee kaikki teho irti, joten silloin kannattaa pitää penkeistä kiinni. Takana sä saat taas nämä hienot mustat nahkapenkit, säilytystilaa tässä ja täällä. Penkilämmitin painikkeet tossa ja tossa, tosi hyvin jalkatilaa ja pääkorkeutta, Bosen kairat koko auton ympärillä ja parhaita juttuja tässä autossa tää panoraamakatto. Tää on Saksan tuontiauto. Täällä on ollut aikaisemmin vaan 2 omistajaa. Ensimmäinen niistä oli itse asiassa Saksan Porsche-liikkeen pomo ja tää on ollut sen työsuhdeauto. Sen takia sit löytyy näin kivoja lisävarusteita. Täällä autolla on ajettu vain 73 000 kilometriä. Tää auto on tosi hyvässä kunnossa sisältä ja ulkoilta. Se on täysin virheetön, se on kuin uusi. Parempaa yksilöä siis todella vaikea löytää. Eli jos sä kiinnostut, niin käy varaamassa tai meidän nettisivulta vrea.fi ennen kuin tää viedään käsistä. Ei nähdään kaupoilla.